keinonahka takin joululaatikko. Kuusen oksat joulupallo. Mitä laatikon alla on? Tuon runan olen sanonut jo melkein 20 kertaa. Ensimmäisessä videossahan se ei ollut mukana. Hyvää joulukuun 20. ensimmäisennettä päivää teille rakkaat kanavani seuraajat. Tervetuloa jännittämään sitä, mitä lienee keinonahkatakin joululaatikon alla. Näyttää lupaavalle, sillä katsokaa. Ai, se keikkuu jo. Siellä tarkoittaa sitä, että siellä alla on niin iso pullo, että keinonahkalaatikon joululaatikko ei oikein halua pitää sitä sisällään. Vesi herahti kielelle minulla, en tiedä mitä teki teillä. Jos joku muu paikka teillä herahti tipan, niin se on teidän ongelmanne. Pyyhkää pois. En tunnusta, mutta se on hauska tarina. Se liittyy ensimmäiseen tyttöystävään ja kalsareihin, jotka sai laakin ja pesukoneessa. Kun ne tuli pesukoneesta, se kangaslaatu ei ollut koskaan enää entisellään. Se oli jotenkin koppuraista. En tiedä, mikä kemiallinen ilmiö kävi minun turbosyömenen ja kalsarin kankaan kesken, mutta se on minun hieno tarinani. Siitä on aikaa vuosia. Se oli hieno aikaa. Minulla oli silloin näkymät positiivisemmat kuin ei ehkä välttämättä. Hyvin menee nykyäänkin. Tehän minä näitä videoita ilmaiseksi nettiin. No niin, tarkistetaanpas, mitä on joululaatikon alla. Ai, mä tunnen toi etiketin. Ja India Paleale, voi jumalauta. Ai vittu perkele saatana, kyllä vittu oikeesti. Ja Fullersi. Siinä on kaksi voittoa. Se on Fullersi ja se on India Paleale. 5.3. No ei nyt mennä yli 7, mitä India Paleella voisi ollakin, mutta jos tää on Fullers ja India Paleella, niin tän on pakko olla pala taivasta. Ei muuta kuin pullo huulille. Kaada myöhemmin lasinsa sitten. Ai jumalauta, nyt on muuten hyvä. Se on just sitä, mitä mä haluan. Ei ehkä maukkaan India Palealle, mutta just tähän pastelin hetkeen oli kevyempi sen tyyppinen. Erittäin hyvä. Nyt kyllä joulut tuli taas vähän lähemmäksi. Toivottavasti teillekin. Nähdään huomenna, rakkaat ihmiset.